Joel Heino kutsui mut metsään, sanoi, että mustikkapiirakka on luonnonpäivän eväs, tai mikä sä sanoit? Se on oma leivos. Oma leivos. Joo. Kaikilla suomalaisilla juhlapäivillähän on oma leivos. Se perustuu pääsiäistä, vappua, laskiaista. Ja meidänhän piti alun perin tehdä niin, että tullaan metsään ja tehdään täällä se mustikkapiirakka. Mm. Olisi voitu käyttää esimerkiksi tämmöistä loiste uunia. Mutta kun nyt on metsäpalovaroitus, niin me ei voida tehdä sitä. Niin me päätettiin ryhtyä tämmöiseen mustikkapiirakka-battleen. Kyllä. Vähän vertaillaan erilaisia, että mitä pystytään itse tekemään ja mitä sukulaiset osaa tehdä. Ja mitä kaupasta saa. Joo. Eli meillä on nyt karkeasti arvioiden tässä 7 erilaista versiota. Anopilta, multa ja sulta ja sitten muutama kaupasta. Joo. Ja mä ehdottaisin niin, että me otetaan aina yhtä kerrallaan ja maistellaan sitä ja mietiskellään, miltä se maistuu. Juotko kahvia tai teetä tai kaakkaa? Voisi ottaa kaakaa, kiitos. Noniin, aloitetaan anopilla. Anopilla mennään, all right. Joo. Tää on siis tehty tommoseen murrotaikin. Mä en itse asiassa tiedä, mihin tää on tehty. Joo. Tää on vaan tehty taikin. Joo. Mustikoita näyttää, että on vähän jotain rahkaa tai jotain semmoista vaaleita mössöä. Mä en ole mikään rahkan ystävä, mutta joskus... Ja murrotaikin tää varmaan on. Onko? On. Mut hei, jos luonnonpäivällä pitää olla oma leivos, niin avaat sä vähän, mikä on luonnonpäivä? Sä oot kuitenkin ollut niinku alusta asti sitä rakentamassa. No Suomen luonnonpäivä on, se on luonnon oma merkkipäivä. Meillä on kalenteri täynnä erilaisia merkkipäiviä, niin luonnollakin pitää merkkipäiviä. Ja, mutta nämä on monet semmoisia, että en mä ainakaan tiedä enää, että mitä sitä oikein juhlitaan niitä päivinä. Että ne on jotain hienoja nimiä tai muuta, joita peruskoulussa joskus kuullut. Ja mun mielestä olisi aika tärkeää ja arvokasta, että Suomen luonnolla on oma päivä ja me juhlittaa sitä hienoa luontoa, mikä meillä on. Mennäänpä sen verran takaspäin, että siis luonnonpäivä on elokuun 31. päivä nyt tänä vuonna. Tänä vuonna kolmas eka, mutta se on aina elokuun viimeinen lauantai. Eli vähän eli joka vuosi kuin elokuun viimeinen lauantai. Eli äitienpäivä, niin se kiertää. Niin päivämäärä ei ole niin tarkka kuin se. Okei, mutta se osuu kuitenkin aina siihen viikonlopulle. Se on aina viikonlauantai. Joo. Mä otan tässä samalla tätä sun tekemää ja annostelen sulle. Eli siis minä vuonna eka kerta? 2013. Joo. Eli nyt on suunnilleen 7. Suunnilleen. Mihin taikinaan tää on? Tää on tehty pullataikina. Pullataikina? Ehdottomasti. Mitä niin ehdottomasti? Eihän mustikkapiirakkaa tehdä pullataikina. Siis mustikkapiirakka nimenomaan tehdään pullataikina. Pulla on pulla. Siihen voidaan laittaa marjoja tai tämmösiä. Silloin se on hillopitko. Mut mustikkapiirakka, niin se on ehdottomasti tehdään murotaikina. Kyllä se on mummon pullataikina ja paksu kerros mustikkaa puolella sisällä. Ihana. Ei oo paha vai mitä? No ei se paha, en mä sitä sanokaan, että se on paha, mutta se ei kuulu tähän. Mm-hmm. Antaaks sun tekemään? Joo. Tää pitää maistaa tästä, koska nää on tehty valurautapannuun tämmöseen pieneen ja sä saat sit iki omaksi muistoksi tästä tapahtumasta valurautapannu. Wow. Tää on siis tehty ehdottomasti murotaikinaan. Ja sillä lailla spesiaalia, että tähän on mustikoiden lisäksi laitettu vähän kermaa ja kananmunaa ja vaniljasokeria, mutta myös pari pientä pisaraa tervasiirappia. Okei, tervasiirappia. Tervasiirappia. Ja kun tähän lähtee irti tälleen näin, tämä voi syödä kuin... Mustikkapiirakka. Tämä voi syödä kuin mustikkapiirakka. Tai muffins. Kyllä sen tervan maistaa. Nyt jos vertaa tätä tuohon pullataikinapohjaan, niin mä myönnän, että se on, niin kuin, se on tavallaan mehevämpi. Ja tää on niin kuin, tavallaan kuiva. Kyllä voi olla myös leipurista. Mutta kyllä on niin kuin, kuitenkin maukkaampi mun mielestä. Luonnonpäivä on siis joka vuoden elokuun viimeinen lauantai ja nyt se on se 31.8. Mitä silloin tehdään? Muuta kuin syödään mustikkapiirakkaa. No mä suosittelen kaikkia lähteä retkelle tai nauttia luonnosta itselle sopivalla tavalla. Eväät reppuun ja johonkin tulille paistaa makkarat tai kävelylle. Jos ei ole metsäpalovaroitusta. Jos on metsäpalovaroitusta, niin ei tulille, mutta eväät silti mukaan. Se on tärkeä. Vaikka mustikkapiirakka tai jotain muuta. Se tuli mieleen nyt, kun näissä on kaikissa siis hienosti koristeltuna, lipuilla koristeltuna meidän
leivonnaiset, niin siitä liputuspäivästä on ollut puhetta. Onko se nyt sitten niinku samana päivänä myös liputetaan? Joo. Suomen luonnonpäivänä liputetaan ihan virallisesti, eli sisäministeriö, joka näistä liputuspäivistä Suomessa päättää, niin on suositellut liputusta Suomen luonnonpäiväksi. Tämä on nyt se tehdastekone ensimmäinen versio. Tämäkö nyt pullaa? No se on valitettavasti pullaa. Mutta ei ole niin hyvä kuin tuo mun. Ei ole. Täytyy kyllä sanoa, että ei niin hyvä kuin tuo sun. On myös mehukas. No. Mm-hmm. Tässä on sitten tämä tämmöinen torttu, tai mikä tämä on, tämmöinen niinku pyöreä piirakkamallinen. Mm-hmm. Myös kaupan tuote, ole hyvä. Tämä on ongelma, tää, kun tullaan metsään retkelle, niin nämä tällaiset helposti hajoaa. Sitten jos mä vedän vähän himaan päin, niin tätähän ei saa rikki millään, mutta niin vaikka se laittaisi reppuun tämmöisenä, mutta toihan hajosi heti. Sitten meillä on tää mustikkapiiras, semmonen torttumallinen. No, tässä näkee jo kauas, että mustikkaa on vähän väriksi. Joo. Että on niinku säästetty. Että mustikkakoristepiirak. Joo. Hei, eli siis luonnonpäivänä. Elokuun viimeinen lauantai, silloin voi mennä metsään, ottaa eväät, tai pitää mennä metsään, ottaa eväät, piirakkaa tai jotain muuta. Liputetaan, pukeudutaan lipuvärisiin varusteisiin, mutta sitten voi osallistua tai osallistaa. Eli oli kaikenlaisia tapahtumia. Joo, Suomen luonnonpäivälle on tehty oma verkkosivu, suomenluonnonpäivä.fi. Joo. Ja siellä on semmoinen tapahtumakartta, mihin kuka vaan voi ilmoittaa tapahtumia ja sitten lähempänä päivää tietysti myös hakea niitä. Okei, eli ympäri Suomea löytyy joo, näitä. Ihan missä vaan. Ja yli 100 kappaletta on niitä tapahtumia ollut per vuosi. Ja varmasti tänä vuonkin on vaikka kuinka. Sieltä okei. Voi katsoa, mitä sitä sitten haluaisi tehdä. Energiapatukkamallinen mustikkapiirakka meillä viimeiseksi. Mm-hmm. Nyt kun kaikki on niin virallista ja kaikilla on jotain omaa, niin nyt nämä haasteet on hirveän suosittuja. Niin haastettaisiko me ihmiset Suomen luonnonpäivänä tekemään mustikkapiirakan tai menemään mustikkapiirakan kanssa metsään. Joo. Ja laittaa sen sosiaalisen mediaan tunnuksella mustikkapiirakka, hashtag luonnonpäivä. Hashtag luonnonpäivä, hyvä idea. Onko meillä jotain palkintoa? Ja jos ei toi... Tullaan syömään palkinnoksena. Niin, parhaat piirakat tullaan maistelemaan. Joo, joo. Ja tästä ei ole metsäpalovaroitusta, niin olisi kiva nähdä myös semmosia tulella tehtäviä. Joo, kyllä. Nyt keittimellä periaatteessa pystyisi kans tekemään, että sellaisiakin on, olisi kiva nähdä. Mielellään luonnostehtyjä, mutta niin kuin me voidaan tuoda kotoa, voidaan ostaa kaupasta. Kyllä. Mutta tärkeintä on se, että 31.8. juhlitaan Suomen luontoa. Kaikki mukaan.